Moikka ja oikein ihanaa lauantai-iltaa. Nyt on mennyt parisen viikkoa, että minun tiistaiset Q&A on jäänyt väliin, mutta minä haluaisin tulla tänään käymään läpi kaksi minun lemppariöljyä, mitkä on nyt vielä mahdollista saada tänään lauantaina sekä huomenna sunnuntaina 15. päivä tammikuuta lahjana tilauksen yhteyteen. Ja minulla on muutamia muita tämmöisiä öljyvinkkejä ja toimivia ratkaisuja, mitä me ollaan päästy testaamaan meidän oman perheen kanssa, mitkä minä halusin myös tulla jakamaan sitten teidän kanssa. Eli ensimmäisenä noin kaksi öljyä, mitkä on mahdollista saada vielä lahjana nytten huomisiltaan mennessä, niin iso 15 millin frankincense-öljypullo, mikä on öljyjen kuningas. Aivan loistava öljy, mitä pystyy hyödyntämään kaikilla tavalla. Jos et tiedä, mihinkä öljy tarttuu, niin frankincense on semmoinen, mikä tuo turvallista, toimivaa ja tehokasta tukea sitten ihan perheen pienemmistä isompaan. Ja muutamia vinkkejä, millä me tavallaan halutaan tai ollaan itse hyödynnetty tämä öljy viimeisen 8 vuoden aikana, niin on esimerkiksi ihonhoidossa. Eli jos on arpia tai on haavereita käynyt, niin se on mainio tuomaan tukemaan sitä ihon parantumista, mutta sitten myös häiventämään arpia. Samoin se on mainio siinä avisuihkeessa, jos on semmoinen, että pitää putsata se, niin se on teepu ja laventelin kanssa ollut aina meidän kanssa. Ihana lisää tämmöisenä anti-aging tukena myös sitten tukemaan nuorekasta ihoa, eli häiventämään niitä juonteita ja vastustuskykyyn hengitysteille semmoinen päivittäinen tuki, mikä on ollut meidän perheen pienenteen kanssa ihan suoraan synnytyksen jälkeen niin päivittäisenä rutiinina. Ennen kuin tuli tiettyjä öljyjä, varsinkin lastenrollereita tänne saataville, niin me hyödynnettiin frankincense-öljy. Se itse asiassa joko yksin tai esimerkiksi arpo- vai teöljyn kanssa, niin oli semmoinen mun vastasyntyneen vastustuskyky-rolleri. Sitä on ihana levittää sinne jalkapohjiin, selkärankaan, ja se tuo niin monipuoliset hyvinvointia tukevat tuen sinne kehoon. Tukee solujen hyvinvointia, aivan mainio lihaksille, nivelille, palautumiseen. Minun itse useasti maininnut sen, että minä en pysty tämmöisiä normaalia särkylääkkeitä käyttämään tai aspiriinia ja puronaa allergioiden takia, niin frankincense-öljystä on tullut semmoinen luonnollinen tuki nyt viimeisten vuosien aikana, mitä minä käytän päivittäin kopaipan kanssa suoraan kielen alle. Ja se tukee tervettä tulehdusvastetta ja sitten samalla lievittää tämmöisiä kolotuksia tai epämukavaa oloa siellä kehossa. Joten se ei tarvitse aina odottaa siihen hetkeen asti, että tulisi semmoinen epämukava olo, tai sinun keho alkaisi juttelemaan sinulle takaisin sen jälkeen, kun olet vaikka liikkunut tai on ollut pitkä työpäivä. Vaan sinä voit antaa ennaltaehkäisevää tukea, mikä on aivan ihana. Samoin jos tulee joku kolhu tai isompi kuhmu, niin frankincense-öljy on tuonut siihen loistavaa tukea henkiseen jaksamiseen, stressin hallintaan, tunnetilojen tukemiseen, tuomaan tasapainoa. Useasti on sanottu, jos on vähän semmoinen olo, että hajottaa, on tosi stressaantunut hetki, niin sama juttu, mitä me useasti käytetään myös päänjumotukseen, niin voi tuoda tukea sitten tunnetiloihin, eli laittamalla tippa tänne peukaloon, painamalla se tuonne kurkun lakeen, niin se on tosi lähellä meidän amygdalaa, missä meidän tunteet prosessoidaan. Eli se antaa sitten nopsasti tukea siihen samalla tavalla hengittämällä sen öljyn aromaa, niin se on myös mainio, koska sitä kautta, täällä hajuhermon kautta, se pääsee suoraan sinne limpiseen systeemiin ja tosi nopsasti tukemaan sitten meidän kehoa sitä kautta. Mainio tuomaan tukea myös keskittymiseen, muistiin, meidän aivojen toimintaan. Voi hyödyntää esimerkiksi laittamalla tänne niskaan sitä öljyä tai lisäämällä sen esimerkiksi tifublendiin. Piparminttu, frankincense ja sitruuna esimerkiksi on aivan ihana semmoinen diffublendisekoitus, kun se haluaa sitten tukea keskittymiseen ja piristymään. Minun pikkuset on täällä ulkona ikkunassa moikkaamassa äitiä nyt. Ja mutta turvallinen, tehokas, ihan perheen pienemmistä sitten koko elämänkaaren aikana. Ja semmoinen öljy, mitä ilman itse en esimerkiksi päivittäistä arkea saisi enää edes kuvitella. Sitten toinen öljy, mikä on nykyisille Doutera-asiakkaille, eli frankincense on semmoinen, että jos on täysin uusi ja on halunnut esimerkiksi saada öljy tai luonnonratkaisut kotia Doutera-alta, niin sinä voit saada sen myös huomiseen asti vielä lahjana. Tämä seuraava öljy on kuukauden lahjatuote asiakkaille, eli 125 pisteen LRP-tilaukseen, kantotekastilauksen yhteyteen,
niin se tuut saamaan 15 millin airiöljyn. Eli täällä sä oot saattanut nähdä joskus diffublendejä tai vaikka minulla näkyy Breathe-öljysekoituksena, eli hengitysteitä tukeva öljy. Toinen semmoinen öljy, mikä on niin hellävarainen, että meillä on ollut pienenä se ihan vastasyntyneiden kanssa semmoinen tuki, joka ilta laittaa tippa tai kaksi sinne diffuuseriin. Eli kun varsinkin vastasyntyneillä tuntuu olevan, niiden nenä on pikkasen aina tukossa, tai se hengitys on semmoista pikkasen pinnallista, niin se auttaa ihanasti sen yön aikana rauhoittamaan niiden kehoa, tuomaan tukea siihen rauhalliseen uneen, mutta sitten myös avaamaan hengitystiet. Minulla on ollut monta ystävää, ketkä on melkein kyynelit silmissä seuraavana aamuna soittanut ja sanonut, että se airi- tai breathe-öljysekoitus, samoin kuin esimerkiksi laventeli, piparmitta, sitruuna, on ollut semmoisia vaikka kausiluontoisen kauden aikana, että aikaisemmin aina ollut tosi haastava nukkua. Ja ne on vihdoin saanut levättyä kunnolla ja aamulla on ollut aivan erilainen olo, koska hengitystiet on ollut auki. Ja sitten totta kai ollut myös enemmän energiaa. Elikkä se on vielä mahdollista saada huomenna, jos on mitään kysymyksiä, millä tavalla se kantasiakasohjelma toimii, tai haluaisit jutella esimerkiksi, mitkä voisi olla semmoisia ratkaisuja sinun omalle perheelle, mistä sinun perhe voisi hyötyä, niin laita viestiä, minä mielellään autan. Me voidaan vaikka sopia sitten oma puhelu, missä voidaan käydä niitä hyvinvoinnin tavoitteita läpi. Toisena juttuna minä haluaisin mainita sen, että välillä saattaa olla semmoinen fiilis, että minä haluaisin saada öljyt kotiin, mutta tämä on niin monimutkaista. Minä toivon, että esimerkiksi minun Instatilin kautta tulet näkemään, miten helppoa se on. Meidän lapset on todella nuoria vielä, 8, 6, 4 ja 2. Mutta koska se on osa päivittäistä arkea, ne on oppinut todella loistavasti myös hyödyntämään ne. Luonnonratkaisut on aina niitä, mihinkä ne tarttuu. Ne ei tiedä mitään muita. Minä en aikaisemmin edes tiennyt, että voi elää elämää, että tavallaan synteettisiä ratkaisuja ei tarvitse. Me ollaan kiitollinen niistä, mutta me ollaan myös kiitollinen, että ei meillä ollut niitä tai ollut tarvetta niihin hirveän useasti sen jälkeen, kun ensimmäinen lapsi on syntynyt. Elikkä meidän kautta, varsinkin jos meidän WhatsApp-ryhmästä, meillä on aktiivinen asiakasryhmä, missä sinä pääset kysymään kysymyksiä. Ja ihaninta siellä on ollut nähdä se, kuinka sen jälkeen, kun sinä jaat jonkun öljyvinkin toisen äitin kanssa esimerkiksi, niin ne pääsee laittamaan sen kokeiluun. Ja mitä ihaninta on, se kun toimii niille, niin seuraavan kerran jollakin toisella on sama haaste, ne pystyy jakamaan sen niiden kanssa. Ja se tavallaan se voimaantumisen kierre, kuinka sinä pystyt auttamaan tavallaan omien kokemusten kautta myös toisia äitejä ja ystäviä. Ja minulla itsellään oli omakohtainen kokemus tästä, kun vuosi sitten, kun me oltiin vierailulla Suomessa, niin minulla oli imetykseen liittyvä Riinan kanssa oleva haaste, mikä oli aika haasteellinen, vei puolitoista päivää minut sängyssä, veti kaikki voimavarat, minulla ei ollut kuumetta ja muuta, mutta tiedän, että mitä oli kehossa käymässä. Ja se haaste, koska minä pystyin sen luonnollisella ratkaisulla tavallaan tuomaan tukea minun keholle, niin nyt oli aivan ihana, koska minulla oli oli ystävä, kenellä oli vastasyntynyt kotona, semmoinen 3-viikkoinen, ja se oli käymässä samaa haastetta läpi. Ja se laittoi minulle viestin, ja minä pystyin tasan tarkkaan kertomaan sille, mitä öljyä minä olin käyttänyt, millä tavalla, ja millä tavalla se oli tuonut tukea. Ja se pystyy kotonta käsin antamaan sen keholle lisätukea, ettei tarvinnut mitään muita ratkaisuja. Eli joka kerta, kun meillä on haaste, niin periaatteessa tällä hetkellä se on itselleen semmoinen kutsu siihen, että hei, minun keho on tekemässä päivityksiä. Ja kun tavallaan sen päivityksen saa käytyä, niin millä tavalla minä pystyn sitten auttamaan jotakin muuta henkilöä, toista äitiä esimerkiksi tulevaisuudessa. Ja eli kaikki tuki ja apu löytyy, ei tarvitse koskaan miettiä sitä, että tämä olisi jotenkin monimutkaista. Sitten minä haluaisin jakaa vinkkejä, mitä me ollaan nyt meidän perheen kanssa käytetty viimeisen, voisiko sanoa kuukauden aikana tai viimeisen parin viikon aikana tosi paljon. Elikkä Suomessakin varmaan talven aikana nytten, niin ilman kosteus voi olla haasteellinen siellä kotona, että se on tosi kuiva ja aiheuttaa sitten hengitystien kanssa semmoista epämukavaa oloa, tai välillä se voi olla tukkasta nenää, välillä se voi olla
vähän erilaisia haasteita, mutta meillä on ollut se Dawn ilmankostutin diffu, mikä Duterolla on saatavilla myös siellä Suomen puolella käytössä, ja mie huomannut itse todella ison eron. Ne illat, kun meillä on vain niitä kotona yksi, eli me vähän kierretään sitä meidän kotia ympäri. Välillä se on semmoisessa paikkaa, missä on vaikka olohuoneessa, varsinkin viime viikolla me nukuttiin kolme iltaa putkeen meidän olkkarissa, kun mun puoliso oli töitten puolesta toisella paikkakunnalla, niin meillä oli lasten kanssa siellä tämmönen olohuone retkeily menossa, niin se Dawn ilmankostutin diffu oli siellä, ja meillä oli se airiöljysekoitus eukalyptuksen kanssa joka ilta. Mutta sitten se on tavallaan kiertänyt meidän kotia. Välillä se on meidän makkarissa, välillä se on lasten makkarissa. Toinen juttu on, minkä vielä olisin mainita, niin yleensä äidit ei saa hirveästi tämmöisiä sairauslomapäiviä. Elikkä varsinkin minä olen itse kokenut sen, koska meillä ei ole, meidän ainut lapsen vahti on lukiolaistyttö. Elikkä varsinkin koulupäivän aikana, jos minä koskaan tarvitsen apua lasten kanssa, niin minulla ei ole ketään, kuka pystyisi auttamaan. Ja nyt kun minun puoliso oli muutaman päivän poissa, niin totta kai me oltiin vaihdettu sitten haleja ja pusuja minun taaperon kanssa ja vaihdettu jotakin muuta kanssa. Ja minä huomasin, että minun poski on tullut alkoi saman tien tukeutumaan. Ja tavallaan siinä vanhassa elämässä niin olisi vaan odottanut, että mitäs tässä käy. Nyt oli aivan ihana, mitä tartuin minun iTuvi-skanneriin ja se näytti Melissa ja Metapower-öljyt. Eli se Metapower-öljy, sekoitus on vähän sama kuin Smart and Sassy-öljy siellä. Samat öljyt eri suhteessa vaan. Ja siinä on paljon sitruunaöljyä. Eli yleensä kun on tukkosuutta, niin se on myös kutsukeholla, että se tarvitsee puhistusta. Olen huomannut sen tosi useasti, aina jos meidän lapsilla on hengitysteiden kanssa jotain, on pikkasen yskää tai muun äkäistä tukkosuutta, niin aina kun mies kannaa ne, niin aina tulee joku sitrusöljy, mikä on puhdistava öljy. Eli se on puhdistava meidän, siellä on tukkosuutta siellä vaikka keuhkon alueella tai täällä. Ja se kutsuu siihen, että meidän pitää antaa sille lisätukea, että se saa ne auki. Ja minä laitoin sinne tämmöiseen tyhjään vekikapseliin niin pari tippaa tiniamia, melissaa, oreganoa ja metapoweria. Eli minä lisäsin tiniamin ja oreganon lähinnä sen takia, että niillä on älyttömän ihania vastustuskykyyn tukea tuovia ominaisuuksia. Samalla tapaa se melissaöljy on semmoinen tehotuki vastustuskykyyn. Siinä on myös mainioita, että se on luontainen antihistamiini. Se on aivan ihana tuki, jos on alakuloisuutta, kohottamaan mielialaa semmoisella luonnollisella, tehokkaalla, toimivalla tavalla. Mutta toi neljän öljyn yhdistelmä niin oli aivan ihana huomata, miettii sen muutaman päivän aikana ja mitenkä minä pystyin äitinä toimimaan. Yhdet päikkärit minä otin lauantai-iltapäivänä, mutta muuten se viikonloppu perjantai-lauantai-sunnuntai meni aivan ihanasti ja koko vointi ja jaksaminen oli tosi tosi hyvä. Eli se, että sinulla on öljyt kotona valmiina ja sinä osaat tarttua niihin tavallaan semmoisella luottamuksella sillä hetkellä, kun sun keho tarvitsee sitä, niin voi tehdä tosi ison muutoksen sun päivittäisessä hyvinvoinnissa. Ja jos tuntuu yhtään siltä, että epäröi vielä tai ei tiedä tavallaan mihinkä tarttua, niin sen takia mie kehottaisin, että kaikki on siinä meidän WhatsApp-ryhmästä. Laittaa vaikka suoraan minulle henkilökohtaisen viestin, niin me voidaan sitten auttaa löytämään niistä sinun kotona olevista öljyistä semmoinen ratkaisu, mitä sinä voisit hyödyntää joko paikallisesti tai aromaattisesti tai sisäisesti riippuen siitä, mikä itselleen on semmoinen paras ratkaisu. Sitten seuraava juttu on, että sinä olet nähnyt varmaan meidän kuvia meidän lapsukaisista öljyn kanssa hieromassa toinen toisiaan. Minä voin sanoa, että siitä on tullut semmoinen ihana päivittäinen, viikoittainen rutiini auttamaan meidän lapsia myös huomaamaan sen, että stressinhallintatavat on tosi tärkeitä. Meidän pikkuset tulee tänne ikkunaan häiritsemään äitiä. Ja mutta tavallaan itse minä en pysty lähteä kotonta aina pois. Ja minä tiedän, että minulle
oma hyvinvointi voisi näyttää tosi erilaiselta, ellen myös pystynyt opettamaan minun pikkusia laittamaan niitä öljyjä sinne selkärankaan. Eli minun on ollut aina tosi paha skolioosi, ja niin muutenkin on ollut aina selkärankan kanssa paljon ongelmia. Ja välillä se voi tulla stressistä, välillä se voi tulla erilaisista muista haasteista, varsinkin siitä, kun minä kantelen vielä. Lapset nukahtelee eri paikkaa ja minä kantelen niitä sitten sänkyyn tai leikin heidän kanssaan sillä, että nostan niitä ja muuta. Mutta viimeiset 3 päivää niin Elina on laittanut ne öljyt sinne minun selkärankaan taas ja säännöllisesti. Ja minä olen pyytänyt vielä tukea. Minulla oli toisella puolella olkapäätä ja täällä niskassa sellainen kohta, mikä oli ehkä haasteellisempi. Ja se oli ihana nähdä, mitenkä Deep Blue, Aroma Thoughts, The Frankincense, siellä oli laventeli. Toi oli semmoinen 4 yhdistelmä, mitä me ollaan hyödynnetty nytten. Ja on tehnyt todella ison muutoksen. Ja kun miettii sitä, että äitinä se on maksanut minulle muutaman tipan, se on tehnyt minulle hetken semmoisen tavallaan rentoutumishetken. Mutta sitten, mitä se on tehnyt minun 6-vuotiaalle? Tai eilen Oliver, kuka on 4, teki sen ekana. Ja sitten sen jälkeen Elina halusi tehdä uudelleen. Ja äiti totta kai sanonut ei. Elikkä, niin mitä se on tehnyt meidän lapsille? Niin se on voimaannuttanut heitä, koska ainakin minä olen huomannut, että lapset siinä iässä on semmoisia, että ne haluaa aina auttaa. Ja sitten se on ollut ihana, koska välillä päivän aikana ne on niitä, ketkä tulee sanomaan äiti. Haluaisit siihen ylisen hieronnan, minä haluaisin viettää aikaa sinun kanssa. Ja totta kai, en koskaan tule sanomaan siihen ei. Elikkä minä toivon, että kun ne kasvaa, niin ne tulee luottavaisella tavalla sitten myös tarttumaan niihin ratkaisuihin, tunnistamaan sen, kun niiden keho tarvitsee lisätukea, olisiko tunnetiloihin, tai sitten stressinhallintaan, palautumiseen. Mutta noin on myös sellaisia juttuja, että meillä ei tarvitse olla mitään vaivaa. Ei tarvitse olla semmoinen huono olo. Jos me opittaisiin, että meidän elämä voi olla semmoista, että me eletään hyvinvointielämäntapaa, mikä on ennakoiva tapa tuoda tukia sille keholle. Eli se on ihan ok, että me eletään semmoisessa tilassa, että on hyvä olla. Moni ei ole vaan tottunut siihen. Odottaa siihen hetkeen, että on kaiken näköisiä haasteita ja projekteja, mitä keho vaatii. Mutta jos sinä pääset sellaiseen tilaan, että sinulla on oikeasti hyvä olla fyysisesti, henkisesti, tunnepohjaisesti, niin nauti siitä ja anna sinun keholle tukea. Koska jos sinä pystyt säilyttämään sen, niin ajattele kuinka paljon erilaista se elämä on. Sinulla on paljon enemmän annettavaa muille ja se ilo, minkä se tuo myös. Mitä kaikkea uutta sinä pystyt tekemään, kun se fyysinen hyvinvointi on parempi, henkinen hyvinvointi on parempi. Vähemmän stressiä. Ja sitten toinen juttu, niin Jasperin kanssa. Eli meidän vanhin täytti 8 ja äitinä minulla itsellään alkoi olemaan jo sellainen tunne, että voi vitsi, että aika menee hirveätä vauhtia. Minä olen valmis, että minun pikkusella alkaa tulemaan näitä Finnin poikasia ja muita. Silloin oli tullut pieniä mustapäitä nenään ja ylipäätänsä nyt on aktiivinen, niin me haluttiin PJ:n kanssa sitten alkaa antamaan hänelle semmoinen oma selviytymispakkaus. Elikkä minä tilasin hänelle Duteran Balance Deodorantin, mikä on aivan ihana, koska tässä ei ole antiperspiranttia. Elikkä antiperspirantti tukee ne kaikki meidän rauhaset siellä kainalossa ja tavallaan ei päästä sitä hikeä pois, minkä tavallaan se on meidän kehon yksi isoimpia detoksimahdollisuuksia. Eli se on normaali kehon puhdistusmenetelmä, että myö hikoillaan ja ne pääsee, kuona-aineet pääsee periaatteessa sieltä kehosta pois. Kun myö tuketaan se alue varsinkin siellä rintakudoksen lähellä, se aiheuttaa varsinkin naispuolisille henkilöille paljon terveysongelmia, mutta antiperspirantti sisältää paljon myös haitallisia kemikaaleja. Kun se tulee hormonitoimintaan, täällä Suomessa voi tilanne olla erilainen, mutta epäilen, että ei ole. Koska samoja tuotteita käytetään siellä samalla tapaa. Meidän kemikaalikuorma on kerääntynyt aivan hirveillä mauhilla. Eli on tosi tärkeää, että me aletaan miettimään, mitä me annetaan meidän pikkusille. Miten ne laittaa meidän kehoon. Ja se, että täällä miehillä esimerkiksi 50-vuotiaalla miehellä
Lapsettomuus on ihan hirveässä nousussa. 50-vuotiailla miehillä testosteronin taso on 70-vuotiaan tasoa. Jos miettii sitä, että jos se menee on samalla tasolla tippuna, niin onko se sitten 30-vuotiaalla jo 50 tasoa? Koska useasti lapsettomuus ei ole pelkästään naisten ongelma enää. Ja minä haluan itse varmistaa sen, että minun omat lapset, pojat sekä tytöt saa käyttää tuotteita, mitkä tukee heidän hyvinvointia, mutta ne ei sisällä haitallisia kemikaaleja ja ainesosia, mitkä tulee heikentämään ja negatiivisella tavalla vaikuttamaan heidän hyvinvointiin. Eli tämä palas deodorantti oli hänelle. Ja se oli aivan ihastunut siihen. Ja sitten Duterol on tämmönen HD Clear rolleri. Eli paikalliseen käyttöön suoraan tuohon tavallaan pinnien päälle tai semmoiselle alueelle, mitä sitten laittaa sitä tänne näin. Ja se oli laittanut sitä sitten tuohon nenän päälle. Se on pieni kohta, missä niitä on tullut. Ja se sanoi, että äiti, tiedät, se kuivatti kaikki ne. Ja se antoi ihan hirveän hyvää tukea yhden yön aikana. Ja itselleen tuli tavallaan semmoinen tosi ihana mieli, koska minä olin itse kamppaillut koko yläaste, lukio ja yliopistoajan sen kanssa, että itselläni oli tosi huono iho ja antibiootteja ei voinut käyttää, koska olen haikeastanut. Ja sitten oli semmoisessa kierteessä, vaikka käytti kuinka paljon meikkiä, niin se tavallaan ei peittänyt sitä, niitä finnit puski läpi. Ja tavallaan se vei sit itse varmuuden ja itse tunnon myös alas. Ja jos minulla on jotakin, mikä pystyy auttamaan minun pieniä, että ne saa nauttia erilaisen nuoruuden, niin minä olen innoissaan siitä. Sitten kolmas tuote, mikä minua annettiin meidän pikkuselle, se on käyttänyt palasaippua, mikä on aivan ihana, mutta minä halusin antaa sille nyt, että täällä on Midnight Forest, tämmöinen suihkukeeli, erittäin metsäinen, miehille tarkoitettu myös esimerkiksi minun puolisolle Aftershave Lotion, samasta sarjasta, ihana öljyntuoksu, sama vastaava, on pikkasen eri nimellä siellä Euroopan puolella, mutta ainakin viimeksi kun minä tsekkasin, niin se oli vielä saatavilla. Ja minä voin sanoa, että se hymy, mikä minun pienellä oli, kun minä annoin noin kolme tuotetta sille, se oli vaan sellainen, että äiti, minä en voi uskoa, sinä ostit nämä minulle. Nämä on pelkästään, minun ei tarvitse jakaa kenenkään kanssa. Ja sitten minä sanoin sille, että no, sinun ei tarvitse jakaa kenenkään kanssa, äitin kanssa ehkä välillä tätä finnirolleria. Niin mutta se oli ihana nähdä, mitenkä tuommoiset ratkaisut, mitkä on niin tavallaan helppoja, toi semmoisen ilon sen elämään. Ja nyt se tietää, mihinkä tarttua. Ja me voin opettaa tämmöisiä helppoja hygienien rutiineja myös sitten pienelle. Sitten toinen juttu on, että jokainen mahdollisuus, kun meidän vaikka lapsilla on hyvinvoinnin haasteita, niin jos me opetaan käyttämään se sillä tavalla, että tavallaan sen sijaan, että jos esimerkkinä nyt Jasperilla, sillä oli lyönyt sen jalkapöydän, siellä oli semmoinen suhteellisen iso haava ja mustelma, mikä oli sitten tullut, ja se sanoi, että äiti, että onko sinulla jotain tähän? Minä käsin sen kysymykseksi ja sanoin, mitä sinä laittasit. Sen sijaan, että minä antaisin sille suoraan ratkaisut, ei välttämättä voimaannuta sitä, se ei opeta sille mitään. Mutta kun minä käsin sen kysymykseksi 8-vuotiaana, se alkoi miettimään. Minä voisin käyttää laventelia, minä voisin käyttää Rescue Your Rolleria, minä voisin käyttää, minä kysyin, mikä tulee voiden muodossa, Correct Access. Silloin oli laventelirolleri siellä. Sitten samoin auisuihke, me juteltiin siitä, se olisi ollut mainio ratkaisu, frankincense-öljy on loistava. Siitä tarvitse kaikkia, mutta tavallaan se, että me voidaan hyödyntää jokainen tuommoinen mahdollisuus, aina jos on pikkasen, ne sanoo, että hei, minä tarvitsen vatsalle mitään. Mitä sinä laittaisit siihen vatsalle? Mikä voisi tukea sitä? Tarvitsee tukea vastustuskykyä. Okei. Mitkä öljyt on semmoisia, mitkä voisi tuoda tukea? Mikä rolleri on semmoinen, mitä me voidaan laittaa hyödyntää vaikka useamman kerran päivässä? Tai jos on tunnetilojen kanssa, on vaikka koetulossa, niin sä voit antaa Tinker Rollerin tai Brave Rollerin, jos on vaikka stressivatsaa koulussa kokeen takia, niin pienelle ja sanoa, että hei, tää on sun tuki ja turva. Sä voit tarttua tähän sillä hetkellä ennen sitä koetta ja sitten jos tulee sen aikana semmoinen hetki, että tarvitsee lisää tukea. Eli se, että myö opetaan meidän pieniä myös, että meillä on mahdollisuuksia, siellä on vaihtoehtoja lähestyä meidän hyvinvointia luonnollisesta, erittäin toimivasta näkökulmasta, mikä tuo sitten niille sellaisen voimaantuneen tunteen, kun ne kokee sen
tavallaan sen positiivisen muutoksen niiden kehossa. Ja mitenkä niillä on enemmän kontrollia niiden tunteiden, mutta sitten myös niiden fyysisen kehon kanssa. Ja sitten nopeasti minä halusin laittaa tänne meidän tulevista jutuista. Eli jos on ystäviä, ketkä on halunnut tulla kurkkaamaan eteristä öljystä oppimaan lisää, meillä alkaa meidän seuraava My Event Cafen kautta oleva öljykurssi 21. päivä ekaa, mikä on viikon päästä. Sitten toinen toista on meidän helmikuun hyvinvointi-ilta, missä meillä tulee olemaan taas muutama kiva arvonta ja paljon erilaisia öljyvinkkejä. 6. helmikuuta alkaa meidän 21 päivän hyvinvointihaaste. Tämä tulee olemaan meidän 3. vuosi ja se on ollut aina tosi suosittu, ihana tapa tehdä semmoisia helppoja muutoksia ja nähdä tavallaan sitä, meillä tulee olemaan useampi öljyä käyttävä ystävä, kuka tulee olemaan mukana. Ja sie tulet joka päivä saamaan yhden helpon vinkin, millä pystyy sitten jollakin tavalla hyödyntämään siinä omassa arjessa. Ja toivottavasti se antaa sitten vinkkejä myös luomaan uusia hyvinvointirutiineja, jos ne on, ei ole vielä käytössä. Ja jos olet kurkannut meidän Metapower-juttuja ja etkä ole vielä kuullut niitä ihania huhuja, niin se on tulossa Eurooppaan myös. Eli jatkan niiden minun postauksien kurkkaamista, kysy infoa, jos on mitään siitä. Sen pitäisi tulla toukokuussa toivottavasti saataville sinne. Ja me tullaan alkamaan varmaan maaliskuussa viimeistään niin alkamaan pitämään tavallaan introtunteja, missä minä tulen kääntämään suomeksi sen infon, koska meidän oma perhe on pystynyt jo hyödyntämään sitä yli 3 kuukautta ihanin positiivisin muutoksen. Ja en malta odottaa, että se tulee sinne Euroopan puolelle myös. Mutta tässä oli tavallaan minun vinkit, mitä minä halusin tänään tulla jakamaan. Ja minun on tarkoitus nyt tulla useammin taas pitämään pieniä hyvinvointihetkiä tämän Instan kautta. Mutta huomiseen asti 15. eka niin on vielä mahdollisuus saada frankincense ja se air-öljy tilauksen mukaan. Ja se frankki on myös uusille asiakkaille, jos on ketään semmoista, kuka haluaisi öljyt kotia. Mutta oikein mukavaa lauantai-iltaa sinne. Ollaan yhteyksessä. Moi moi!